Eli nyt unboxataan roadtrippiä varten mun uusi moottori. Kiitos erityisesti Vectorille. Eli ne lähetti mun mulle tämän moottorin, koska ihan oikeesti ei tästä olisi muuta tullut yhtään mitään. Tämähän olisi mennyt aivan päin mäntyä koko homma. So much styroksi. Oh god, why? No, onhan se pakko olla, että se tuli ehjänä, mutta silti. Look at this! Jesus! Representing Makaveli Racing. Koska mun oma merchi ei ole vielä launchannut silloin, kun tää video on kuvattu, koska minähän olen kuuluisa siitä, että mä kuvan videoita ziljona vuotta aikaisemmin. Whoa, täällä se on. Holy shit, boys. Ja girls, kun mä missä tiedän, että mun muutama töötöä kattomassa. Eli moottorina on the one and only QS205. Tämä moottori on niinku se yleisin malli aika lailla, mitä käytetään näissä nopeissa sähköpyörissä. QS203 on vähän sitten niinku nopeempi vielä. Se on isompi staattori ja magneetit, niin... Ei ku venäas. Tässä on, onks tää 50H? Mun mielestä 50H. 50H meinaa siis sitä... magneetin leveyttä, mutta ei näistä tiedä. En mä muista. Don't remember. Mä oon protubettaja. Älkää nyt olettako, että mä tiedän mitä mä unboxaan. Oh my god, mikä sotku. Ah, no, mutta kiitos kumminkin Vectori kaikille, että suojaatte tuotteena kunnolla ennen kuin lähetätte niitä, koska toinen moottori, minkä mä unboxasin tossa, niin se ei ollut suojattu hyvin ja surprise surprise, arva oliko vanteessa jälki. No kyllähän siinä oli. Tässä on vähän leveempi, tää on 18 tuuman vanteeseen laitettu ja hei, respektii nyt kyllä, kuulkaas tonne Vectorille. QSVP 48 volttia, 250 wattia. That's a fact, man. Turha tulla siellä roadtripille mulle ryppyille, että sulla on laita. No, it's not. Oh my god. Moottorihan on periaatteessa aika leveä silleen näin. Niin kuin, että sehän tulee tavallaan tästä vanteesta aika reilusti itseasiassa uloskin. Vapaarattaan saa tohon ruuvattua kiinni, mutta nyt me ei varmaan laiteta sitä. Ei tässä unboxingissa muuta. Tämmönen on sun kokemus, jos tilaat Vectorilta QS205, jossa on vanne tietenkin luonnollisesti mukana. Kaikki pinnat näyttäis olevan silleen kireellä, ettei se oo ku rengas kiinni, boom, ja sitten kovaa ajoa. Tällä hetkellä multa puuttuu roadtrippiä varten mun satula ja sitten nää renkaat. Vähän kuumottelen tässä vielä niitä, mutta ei tässä. Kiitos, että katsoit Katsiikaa Vectorilta. Saat 5% alennusta, kun tilaat kokonaisen pyörän. Ja tota, Discord, Instagram, Patreon, lala, nää kaikki. Kiitos, juu, moro! Hei, mitä sä teet? Ei vielä mitään outroa, siis tähän videoon kuuluu toi renkaan asennus. Eli siis nää renkaat lähetti mulle mprenkaat-store.com ja rengasmalliksi valittiin nyt tätä roadtrippia varten, siis ihan tämmöset sliksin tyyppiset, eli tämmöset Heidenhau-renkaat, eteen tuli 90/90 ja 19 tuumalla ja taakse 100/90 18 tuumalla. Ja asennuksen hoitettu 30 vuoden kokemuksella Tikkuran Rengas Oy. Ja oikeasti siis ihan järjetön kiitos heille, kun pystyy hoitaa tämän asennuksen niin lyhyessä varoitusajassa. Ja linkit näihin kaikkiin palveluihin löytyy descriptionissa. Yes. Kiitos, että katsoit videon, nähdään seuraavassa. Se on moro.